tähän. Jaa, että miksikö mökkeilen? No, mä tykkään tästä rentoudesta ja tästä, että mä voin tulla mökille, mä voin rauhoittua, mulla on lupa olla tekemättä yhtään mitään. Se on semmoista arjen vastapainoa. Pääsee vaan omiin ajatuksiin ja saa ottaa ihan rennosti. Tokihan täällä aina on kaikenlaista pientä puuhastelua, mitä täällä voi tehdä. Ja tässä on vähän puurakkaa nyt menossa ja sitten tuota vierasaittaa pitäisi pari lautaa ehkä sinne jossain vaiheessa laittaa vielä kiinni. Ja kaikkea semmoista pientä terassin rakentamista. Uusi terassi voisi taas keksiä tonne, ettei tarvi nurmikkoa leikata niin paljon. Mutta ei siis pääasiassa, tää on vaan rentoutumista, ei sellaista mukavaa arjesta nollautumista. Sitä on mökkeily. Tää kevät varsinkin, tää on tosi hyvää aikaa nyt, kun ei ruoho kasva niin lujaa, että ei tarvi kauheasti ruohoa leikata ja ne kaikki on hyttysiä vielä. Mä en ole hyttystä suuri ystävä, että mä tykkään olla luonnossa ja kaikkien luonnon elävien kanssa kaverina. Niin tässä muurahaiset hakee, kun täällä on tuoretta puuta, mitä mä oon nyt pilkkonut, niin se kiinnostaa. Mutta muuten tää on kyllä hermoja lepuuttavaa hommaa. Että mitäkö tekisin, jos en olisi mökkeilijä? Se on kuule hyvä kysymys. Mä en osaa tuohon vastata. Tää on vaan semmonen paikka, jossa sielu lepää ja saa kuunnella vaan luonnon ääniä.